Ei ole niin kuin mitään rotua, mikä olisi jotenkin parempi. Niin. Tänäänhän se rotikka, miten olit se, kun se rotikka? Ei, me tultiin just vasta. Me ehdittiin se edellinen näkee, eli just se ajokoira. Se kun näki karhun, niin se rotikka, silloin oli 197 pistettä luonnetesti. Se näki häntä koipien väliä niin kovaa karkuun kuin ikinä. Okay. Eikä suostunut tule. Se vapisi tuolla ulkopuolellekin vielä. Samalla lailla kuin toi ajokoira. Joo. Ja omistaja oli ihmeissään, kun se oli kuitenkin niin kuin odotukset. Hyvä! Ota vaan eteenpäin, kohta merkkaa.
Päre. Tän kanssa voitaisiin jatkaa vielä pari tuntia, mutta pääsee muitakin koiria, niin lopetetaan tähän. Tää jatkaisi kyllä. No niin. Hyvä. Aika kaveri. Ja huomasit, kuinka kehittyy eteenpäin. Tässä on monta kertaa nyt hirveän tärkeää se, että sen alkusäikähdyksen ja muun jälkeen niin... En se minä ollut. Pätevää. Lukako vaan niin. No niin. Ja se oli todella välillä oikein sellaista pyhää vihaa täyteen, että sillä palo käämyt, kun ei mennä karhu ruveta tottelemaan. Niin. Sieltä tuli muuten kurkusta syvältä, kun se teki sitten valehyökkäykset muutaman kerran siinä, kun se oli, että nyt toi tyyppi kyllä häippäsee tosta. Tuulen mukana pöllähti taas voimakkaat hajut sieltä. Mut siinä niin kuin näitte, että sitten mitä pidemmälle vietiin, niin koiralla vaan niin kuin tahti kiihtyi ja parani. Et siinä oli se ero. Et siinä alussa oli hetki meni vähän miettimismyssyyn, että mitäs tässä voisi oikeasti tehdä. Mutta sen jälkeen kyllä. Ja se oli aika vakuuttavaa sitten jo. Ja oli väistöt nopeat ja kyllä pakki löytyi koko ajan, kun karhu tuli, niin... Piti paremman etäisyyden, että kyllä. Tämä ehkä pysyisi hengissä. Tämä pysyisi hengissä. Tämä on kuitenkin sit suhteettaan nopeampi. Joo. Nopeampi. Ja sitten oli kyllä niin, tällähän oli niinku vakuuttavampaa tuo murina ja kaikki, niin tämä oli paljon enemmän kuin toisella koiralla. Et se oli pehmosempi, huomattavasti pehmosempi tuossa tilanteessa. Ei kauheasti kauhistuta kuin syödä. Se on ikimäistä. Vielä täytyy vähän varmistella, että eihän se nyt enää tule. Ja niin tämä haki sitä katsekontaktia koko ajan. Eikä se on sellainen helppo niin rohkeuden mittari, että täällä yleisöllekin jos seuraatte, niin ne koirat, jotka hakee sen karhun silmät koko ajan, niillä on oikeasti kanttia. Se vaatii rohkeutta tosi paljon, pystyy tuijottamaan. Niin. Et pääsääntöisesti koirat haukkuu aina vähän ohi. Ja se voi näyttää, että ne haukkuu. Mitäs eka koira teki? Kattosko se sitä karkua vai? Sun koira? Niin. Se haukkuu vähän ohi. Se ei ollut, se oli pikkasen. Tää on huomattavasti oli. Ja tää haki sen kontaktin koko ajan, että se näki ne karhun silmät. Ja siinä niinku mittailtiin, että kumpa tässä nyt väistää. Tämä on paljon pippurisempi, mitä mä osaan odottaa. Just. Joo, kyllä aika lailla paukkuja. Ja se sitkeys, mikä sieltä tuli esiin. Että se koko ajan, me oltaisiin voitu jatkaa vaikka kuinka kauan, niin tämä ei vielä väsähtänyt. Kun monet sitten, kun se on jännä tilanne, niin korvien väli menee aika nopeasti maitohapoille. Eli koira ei yksinkertaisesti jaksa. Niin. Ja sitten tulee sijaistoiminta ja sitten lähtee huuhailemaan muualle. Niillä, tänne päin. Hyvä. Loistavaa. Kumppa kestää. On, että siinä on niin kuin harrastuskoiranakin sulla, niin koiralla riittää sitten ainekset, että se on ainoastaan susta kiinni. Kyllä. Koira ei voi syyttää. Jos ei tuloksia synny, niin se on turha. Kyllä, tämä on nyt nauhalla. Joo, että se on sitten jälkeenpäin turha sanoa, että koirassa oli jotain vikaa. Sitten pitää ottaa sellainen 2 euron peili ja katsoa siitä, sit, jos rupeaa tulee sellaisia tuntemuksia. Ja usein koiraharrastuksessa olemaan vähän niin, että sitä peiliin katsomista täytyy tehdä. Kyllä. Joka toinen treeni. Niin. Mitä tein tällä kertaa? Joo, me tullaan. Niin, joo. Katsotaan, mitä sit susista ollaan mieltä. Joo.
Se on niin kuin näistä tärkeää, että siellä on se pedon kunnioitus ja pelko olemassa. Se on niin kuin se yksi tärkeä asia. Joo. Ettei mennä suinpäin eikä hölmöille, mutta täällä on niinku asenne kohdalla ja yhtä lailla niinku on sitten oikeasta karhusta kysymys, niin eihän ne mittaa, että minkä kokoinen, onko se pieni vai iso koira, vaan se on millä tyylillä se asenne, että onko se oikeasti. Niinpä. Ne tietää, että milloin koira on niinku ärhäkkä. Joo. Tuolla esimerkiksi Venäjällä, kun ne käyttänyt paljon suomalaista aikoinaan noissa ketjukarhuilla ja muualla, niin siellähän ne osa karhuista, ne on tottunut koiriin. Ne nukkuu. Ei ne reagoi mitenkään. Ne nukkuu, ne on puuhun laitettu kiinni ja siinä päivän aikana käy 20 koiraa ja ne ei nouse ylös kertaakaan. Niin tosi hyvä juttu. Ei mitään. Enemmän se on karhun kiusaamista. Niin. Nyt tässä olikin nämä molemmat. Noin, olepas Sieltä tuli hyvä. kaikki paperit. Siinä on molemmat. Oi kiitoksia. Huomiseen. Tää menisi takaisin, täällä on homma menisi kesken. vielä. Niin. Jotain jäi vähän hampaankoloon vielä. Sitten meillä on seuraava.